No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmösen videon tällaisesta aiheesta kuin hermokipu. Ja mä ajattelin kysyä tämmösen kysymyksen, että mistä hermokipu johtuu. Mä oon valittanut näistä mun käsistä, että nää ei oikein toimi enää nykyään. Ja se on ihan totta, että ne ei oikein toimi, mutta mä oon pystynyt jotain näillä tekemään näitä YouTube-videoita ja muut, mutta viime aikoina on pahentunut jonkun verran taas, niin mä oon miettinyt sitä, että okei, mitä tää on, ja mä ajattelen silleen, että tää liittyy varmaan jotenkin niin kuin hermostoon. Siinä mielessä, että kun nää, niin kuin te huomaatte, että nää se ei ole niin kuin silleen mitä ongelmaa, mutta sitten jos mä teen esim. Tämmöstä niin kuin tavallaan niin kuin liikettä, niin sit mä esim. Äsken mä tunsin tää toisessa peukalossa niin kuin kipua, mutta sit se rupeaa tuntua tossa. Sitten jos mä esim. Liikutan niin kuin tälleen tätä mun pikkurillia, niin mä rupean tuntea semmoista jotain semmoista outoa, semmoista vähän niin kuin semmoista polttavaa niin kuin ärsytystä niin kuin jossain tässä kohtaa. Niin kuin silleen. Jos mä katon niin tossa periaatteessa liikkuu toi niin kuin, kun ymmärrätte, että tää niin kuin, kun tää liikkuu tää, niin tää liikkuu jotain. Että se menee sitten loppujen lopuksi jonnekin tonne. Ja mä mietin sit sitä, että mitä tää käytännössä niin kuin tarkoittaa. No mä ajattelen silleen, että ihmisessä on joku semmonen outo semmonen niin kuin tavallaan semmonen palautesysteemi siitä, että kannattaako joku liike tehdä vai ei. Niin kuin, siis mä meinaan sitä, että mä uskon, että se jotenkin se hermosto niin kuin enemmän niin kuin antaa sen palautteen siitä, että kannattaako tämä liike tehdä. Ja sitten mä oon tavallaan tajunnut sen, että jos sulla on jotain muita semmoisia tavallaan kipuja, niin ne on luultavasti, esimerkiksi mä tein semmoista liikettä, mä kuuntelin semmoista biisiä, ja sitten mä tein semmoista liikettä mun päällä, missä mä pyöritin mun päätä periaatteessa niin kuin tälleen. Ja mun rupesi jossain vaiheessa tuntuu täällä. Semmosta niinku, se oli niinku hyvin erilaista niinku tavallaan. Semmosta vaan niinku ymmärrätte, että jos te olette jossain oudossa asennossa ja sit siitä tulee semmoista rasitusta, niin se oli enemmän semmoista. Se hävisi hyvin nopeasti. Mutta mä huomasin sen, että siihen liittyi siihen niinku tavallaan kipuu semmonen, että mä tunsin semmoista niin kuin tavallaan jaloissa semmoista niin kuin, samanlaista, samantyyppistä niin kuin kipua kuin mitä mä tunnen mut tavallaan käsissä. Että ihan niin kuin täällä sisällä olisi joku semmoinen periaatteessa, joku semmoinen, niin kuin, semmoinen näkymätön semmoinen tavallaan semmoinen verkosto jotain. Ja sitten niitä tavallaan niin kuin vedettäisiin niin kuin vähän niin kuin tälleen, niin kuin, tavallaan tälleen. Niin. Se tuntuu about siltä, ja sitten mä jotenkin veikkaan silleen, että se liittyy siihen, että, niin kuin, että mitä täällä tapahtui. Elikkä toisin sanoen, se mitä mä tarkoitan tällä, niin on se, että joku tietynlainen niin kuin liike, niin voi ruveta aiheuttaa sitä, että se niinku voi niinku ruveta niinku aiheuttamaan tämmöstä, mutta se rupeaa aiheuttamaan sitä luultavasti niinku eri paikassa. Tai silleen, että se on melkein mahdotonta niinku paikantaa, että mistä se niinku tavallaan niinku lähtee. Niinku silleen. Tolleen mä ajattelen. Mutta mä en sitten, tietenkin voi olla jotain tämmösiä niinku jotain tämmöisiä juttuja, jotka ei liity silleen niin kuin tavallaan siihen rasitukseen, mitä sun kehoon on niin kuin tullut. Mutta esimerkiksi jos mä oon yrittänyt niin kuin piirtää ja sitten mä oon niin kuin tälleen, kun siinä on paljon niin kuin tämmöistä liikettä, niin se rupeaa tuntua tuolla silleen, ja kun mä niin kuin katon tää niin kuin tavallaan liikkuu tässä, niin mä mietin sitä, että missä se ongelma oikeastaan on. Tosi tuossa sormessa oikeastaan. Niin kuin huomaatte, niin enää toimii vielä.
Mut sit mä tein semmoista tavallaan juttua, missä mä niinku periaatteessa pidin mun käsiä silleen niinku ylhäällä vähän niinku painovoimaa silleen niinku uhaten. Ja mä huomasin sen, että se pahensi tota juttua aika paljon, ja sit se teki sen, että jos mä yritin nostaa jotain vähän painavampaa esiin, että se on vähän helpottanut jo, mutta totesin, että se ei ole ehkä niin järkevää, mutta jos mä yritin jo nostaa jotain painavampaa esinettä, niin se oli niinku vaikeeta. Mä mietin sitä, että ihmisen ei ylipäätänsä pitäisi varmaan tehdä mitään, missä se joutuu pitämään sen käsiä periaatteessa tälleen niinku ymmärrätte niinku tavallaan ylhäällä, että esimerkiksi autolla ajaminen voi olla niinku semmoista, mitä ei kannata tehdä. Kaikki missä sä joudut niinku periaatteessa niin kuin, että no oikeastaan varmaan voisi sanoa silleen, että oikeastaan ihmisen ei kannattaisi tehdä melkein mitään, jos niin kuin se haluaa pysyä silleen niin kuin tietyllä tapaa niin kuin terveenä, että melkein mitään ei kannattaisi tehdä. No tämähän on tietysti semmoinen juttu, että mitä järkeä semmoisessa elämässä sitten on, niin en tiedä, mutta tämä oli tämmöinen ajatus siitä, että tietynlainen liike niin tuntuu tietynlaisen niin kuin kipuna, mutta tietynlaisessa kohdassa kehoa, mutta sitten vois ajatella semmoisen samanlaisen juttun, että jos niin kuin, jos sulla on niin kuin kitara ja sitten sä niin kuin virität sitä, niin sitten se niin kuin tavallaan kiristyy se niin kuin kieli ja sitten se niin kuin se ääni, niin se muuttuu niin kuin tavallaan korkeammaksi. Ymmärrätte, että kun mä teen sitä liikettä niin kuin tavallaan mun päällä, niin voisi ajatella silleen, että se niin kuin hermosto, niin se kanssa niin kuin periaatteessa niin kuin joustaa jotenkin. Tarkoittaako tämä sitten sitä, että niin kuin siitä niin kuin tavallaan niistä hermoista niin kuin on jotenkin niin kuin tavallaan kadonnut se, että ne pystyy niin kuin tavallaan niin kuin joustamaan ja sitten ne rupeaa sanomaan niin kuin vastaan, että älä tee tuommoista liikettä. Et jos mä niin kuin painan esimerkiksi tälleen tässä, niin tää tuntuu aika pahalta, sitten rupeaa tuntua tuolia. Ja sitten se tuntuu kas tässä sormessa. Periaatteessa kaikki semmoinen painaminen mä jossain vaiheessa kirjoitin hirveästi tietokoneelle muulle ja en tiedä yhtään mistä tässä on kysymys, mutta silleen mä muistan, mä luin semmoista kirjaa, se oli tosta Dave Mustainista, ja Dave Mustainilla oli joskus semmoinen, se oli just joku hermosto niin kuin juttu, mikä teki sen, että sen käsi ei käytännössä, niin kuin käytännössä enää toiminut ollenkaan. Että siitä hävisi se, niin kuin se puristamisvoima siitä, että se ei pystynyt soittamaan. No sillä oli kaikenlaisia niitä ongelmia se elämässä, jotka saattoi kontribuuttaa siihen, mutta mä mietin, että onkohan tämä mun ongelma, mitä mä tässä nyt niin kuin on, että voiko tämä pahimmillaan mennä semmoiseksi. En tiedä. Mutta mä jotenkin sitten spekuloin silleen, että nämä ihmisen niin kuin raajat, niin ne menee jostain täältä niin kuin selän kautta sitten tänne niin kuin tavallaan niin kuin päähän. Tai silleen, että jos pakko, niittenhän on pakko loppua kuitenkin niin kuin tavallaan. Tai jos ajatellaan, että jos mä pystyn tekemään tämmöisen niin kuin tavallaan liikkeen, niin mistä tämä käsky niin kuin tavallaan tulee, että mä niin kuin haluan tehdä tällaisen? Että mistä se tavallaan tulee? Ja miksei siellä, mistä se tulee, niin on niin kuin tavallaan niin kuin mitään ongelmaa. Siis siinä mielessä, että jos te mietitte taas sit jotain niin kuin päänsärkyjä ja muuta, niin mistä se johtuu, että se kipu on niin kuin tavallaan siellä, mihin se signaali vähän niin kuin päättyy. Että jos te ajattelette vaikka niin kuin puun niin kuin puuta, niin ne oksat, kun ne loppuu siihen, mistä taivas alkaa,
niin voisi ajatella silleen, että kipu on niin kuin hyvin pitkälti niin kuin täällä loppupäässä, mutta onhan se tietysti sit niin kuin vaikuttaa sitten tänne kanssa. Joo, siis nämä on oikeasti tällä hetkellä silleen, että nämä on niin kuin kelvottomat. Ei ne niin kuin pysty ennenkään tekemään yhtään mitään. Että mä oon aina noin unet on käytännössä kirjannut ylös ja oon pystynyt silleen niin kuin tavallaan syömään, mutta mä en aina pystynyt tekemään näitä asioita, jotka mä oon niin kuin, jotka mun mielestä... Mun mielestä on ollut niin tärkeämpiä, mutta sitten mä jotain maalauksia mä oon pystynyt tekemään. Mä oon maalannut niitä sitten niinku ihan erilaisilla välineillä sitten, mutta aina se session jälkeen on sitten kipeytynyt ne kädet jotenkin, niin mä mietin sitä, että mikä näissä oikeastaan vikana kans silleen. Mä oon tuntenut täällä semmoista outo kipu kans ja ylipäätänsä tästä kehosta tulos pikkuhiljaa semmonen, mä muistan kun mä kävin mun tavallisella pyörällä, siitä on jo aikaa, mä en olis koskenut siihen enää, mutta siitä on jo aikaa, mutta kun mä kävin semmosen lyhyen lenkin ajamassa, niin mä tunsin mun koko jalan läpi semmosen, että ihan niinku sen koko jalan niinku läpi taisin täältä asti. Siis ihan semmonen ihan vitun järkyttävä. Se kipu oli ihan hiton järkyttävä. Siis se oli niinku semmonen niinku tavallaan, että mä uskon, että sekin oli tavallaan niinku, se liittyy siihen hermoon, mikä kulkee sieltä niinku läpi. Mut mikä on se niinku funktio sille, että onko se, että se lähettää sen signaali sille niinku lihakselle, että sen pitää niinku niinku expandata tai contractata, että onko se vai sitten, että onko se, mikä se on, jos ajatellaan, niin tässä on tämä ja jos ajatellaan, niin tällä hetkellä esimerkiksi mä teen tätä, niin se tuntuu tossa. Sinne tavallaan mitään silleen niinku, tässä on niin monta liikkuvaa, että ei tämmöisessä rakenteessa ole mitään järkeä oikeesti. Ei tämä voi olla kestävä tämmönen ihminen, ei jumalauta oikeesti. Ei täällä voi tehdä yhtään mitään tällä ihmiskeholla. Se on silleen, että sä haluat kirjoittaa jonkun kirjan. Se on niin vitunmoinen työ, että sun kädet hajoaa ennen kuin sä saat sen valmiiksi, saatana. Vittu, mitä järkeä tässä on tässä elämässä, en tiiä, saatana. No tää maailmahan on täynnä semmosia ihmisiä, jotka ei käytännössä enää tee yhtään mitään, mutta vittu, mä en halua olla sellainen, saatana. Vittu, tää on perseestä, mä oon nyt 26, mulla on tällaisia vaivoja. Mut joo, mut niin se oli kyllä mielenkiintoista. Kesti suunnilleen jonkun 24 tuntia sitten sen jälkeen, kun mä olin käynyt ajamassa sillä pyörällä, ja sitten meni pikkuhiljaa ohi siitä, mut se oli... En tiedä. Outo juttu. No, kai se on vaan lopetettava niin kuin liikkuminen käytännössä kokonaan. Mutta kiitos, että katselitte.